huomenta kaikille, se on JM ja me jatketaan Nuts Jackrabbit Secret Filesin parissa. Ja viime jaksossa me seikkailtiin vähän pidemmälti kuin oli alun perin suunniteltu. Elikkä mehän ollaan jo tämän kaupungin toisessa osiossa. Elikkä Suburban Commandossa. Ja vaikka tossa nyt aluksi näkyikin noita koiria. Sori, hiiri oli siinä. Niin meillä silti tullaan jonkunlaista pomppausta noihin vihollisiin. Tässä maailmassa on itse asiassa hyvin paljon erilaisia vihollisia. Niinku otettu noista niinku edellistä aisamperiin noita kilpikonnia. Niin aiemmista osista tai noista episodeista, mitä ollaan jo käyty tai mitä tullaan vasta käymään niinku myöhemmin, mutta tämähän on tosiaan julkaistu myöhemmin tämä lisäosa kuin toi noin muut, mutta jatketaan nyt tosiaan täällä kaupungissa ja toivotaan pääsevämme joskus vielä täältä poiskin, koska meillä on prinsessa pelastettavana, tai no itse asiassa ei ollut prinsessa, kun nyt oli ihan vaan tuo kihlasormus. Joo, jos ihmettelette yhtään sitä tarinan juonta, niin mä seuraavan videon alkuun, josta oikeasti tää pelin tarina alkaa, niin mä laitan sinne. Mä laitan siihen alkuun, mä käyn kattelemassa tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta niin tuon tarinan, koska tää peli on siitäkin hauska, että tämän pelin tarinaa ei ole koskaan niinku julkaistu milläkään videolla välidemona tai semmosena, niin me sitten julkaistaan se niinku ne ajatteli siellä Epicillä, että hei, tehdään siitä sarjakuvaa ja julkaistaan se. Mä haluun ton keltaisen tai kultakolikan tuolta, että saadaan sitten ne kasaan. Mutta tosiaan se juoni on niinkun alkuperäisessä ohjekirjassa mukana. Siinä kerrotaan, hui! Perhana äänä. Siis kerrotaan se alkuperäinen niinkun tää juoni, mistä tähän on lähdetty liikkelemään. Niin se on sarjakuvan muodossa, niin mä teen sit vaikka erillisen videon tässä, että sitten kerrotaan, että mistä tarinassa on kyse, niin ennen kuin sit niinku siirrytään itse päätarinan mukaisesti niinku ekaan kenttään, koska tää Secret Files ihan tosiaan vaan tämmönen täydennys, joka sattui tulemaan ennen pääosien jälkeen, tai pääosien, pääepisodien. Mä tapoin sen kyllä, kiittämätön. Mutta, joo. Nyt on tosiaan aamu, kello on 12:30. Me saadaan uusi ase. Nää on noita seurantaohjuksia, mutta ei näistä oikeastaan hirveätä hyötyä oo. Mutta kello on tosiaan yli puoli 11. Ja saatiin tosta jääpyssykin. Ja mä oon herännyt noin tunti sitten, sit mä mietin, että no, tämä eilen jo mietin, että mitä. Tuppas tähän. Noin. No mä otin nyt osumaan siinä välissä. Niin mä sit mietin jo eilen, että no, tehänpäs nyt tänään vaikka tuo Nuts Jackrabbit, niin se on sitten loppuviikosta valmiina. Ja joo. Anteeksi, vähän limaa kurkussa. Hirveä vauhti. Ja miksi mä edelleenkään ammun sokerikumalassa, kun mä voin vaan juosta kaiken läpi. Tosin noin kunnolla kestää noilla korpeilla hyökätä kimppuun. Niin. Joo. Niin mä sitten jo eilen mietin, että no, mä pistän sen tänään, kun viikonloppuna menee aikaa muun muassa sukulaisen rippijuhlissa ja muutenkin, niin et siihen vähän niinku henkisesti valmistautuessa, niin mä en niinku viikonlopun aikana hirveesti ala ton näiden läpipeluiden kanssa sählä, et mä nyt pian sen. Kuitenkin nyt lupasin, että
kerran viikossa uusi video, niin mä nyt pidän siitä kiinni aika vankasti. Oi! Ei mennä tonne vielä, me mennään tänne. Ja oi, katos. Se olikin hyvä ratkaisu. Niin tota, kerta viikkoon saadaan tosiaan tuo video, niin... Jaa, meidän pitää löytää joku boksi, millä me saadaan tuo auki. Niin tosiaan... Tää video olisi nyt niinku se viikon kerta-annos, minkä mä tarjoan. Tosin no, oliko se nyt justi, että noi nelososa Yacht Jackrabbitia ja Rayman Originsin ensimmäinen osahan taisi tulla just ekan viikon aikana. Mitä mä teen? No mennään takaisin päin. Missäköhän se olis? Se aatikko. Jospa ei hirveesti vaan seikkaa, tässä jatkettais vaan rauhassa. Koska tää tornikin on aina joka kerta ihan pirun vaikee kiivetä. Mutta, tää torni, asuin kerrostalon. Omakin pilven piirtää, en päästä tosta mistään tästä. Ketään eteenpäin. Tää on vähän asennut, jalka meinaa puuto. Tää mikki on vähän turhan tehokas. Mitäs mä nyt pääsen teleporttaa takaisin? Joo, tuolla alhaalla on tuo 10 sälli, mutta täällä ylhäällä on 20 sälli. Ja me tarvitaan 9. Mistä me nyt 9 repästää? Tossa. Oi, takaisin. Joo. Kerätäis tuo ja... Noin. Jättäri. Noin. Tähän siitä on. Niin, tota. Joo, siitä sitten mennäänkin asiasta toiseen. Elikkä tota, kun Raymanista kerran puhutaan, niin saadaan myös upgrade tohon ohjukseen. Mutta tosiaan puhutaan vähän Raymanista, niin varmasti olette huomannut ne ihanat kellosymbolit siinä. Niissä mitalleissa, missä tulee niinku, mihin ne elektronit aina lyyään, kun ne on vapautettu, niin, tai niinku näet, että sä et vapaattanut, niin sinne tulee ne elektronien ihanat hymykasvot. Ne on kyllä ihan helvetin suluosia, mutta sanon suohan, on oikeasti ihan sairaan siistiä. Haluaisin itsekin sen, mistäkään nyt semmonen elektron pehmolelu. Semmosen voisi hankkia, jos Ubisoft olisi vaikka teettänyt semmoista tai joku fani. Mutta tosiaan niin... siinä on niinku se, jossakin kentissä niin tulee se yksi ylimääräinen, ja se on se semmonen niinku tosiaan aika juoksu, melkein nykyään kaikissa tasohyppelyissä standardina tuo, että laitetaan siihen tommonen aika juoksu, että sun pitää alittaa tietty aika, että se saa niinku vielä jotain bonusta, tässä tapauksessa elektruuneja vapautettua. Niin tota, niin paljon kuin mä nautin tosta tän Rayman Originsin tekemistä co-oppina, niin time trialit mä ehdottaisin teille, että mä tekisin nuo time trialit niin kuin omana niin kuin osiona. Niin miltä kuulostas? Haluaako tota ihmiset, että mä laitan ton... Tehdään tosta Rayman Origins co-opista, niin tehdään nuo time trialit. Tehdäänkö ne singlenä vai tehdäänkö ne ihan co-opina? Noinhan se tossa piti tehdä. Niin tota... Joo, että haluatteko, että vedän time trialit niinku erikseen yleisölle vai vedänkö sitten tota... Odanko sitten niinku tota ihan kaverin kanssa niinku ennenkin? Et sitten mä voisin tota... No itseasiassa... Yksi hyvä kaveri tarjoutunut tarpeen mukaan aina pelailemaan, niin mä sit sanoin, että no mä sit ilmoittelen, kun tulee ylimääräistä tarvetta, niin mä sitten joko hänelle ilmoittelen tai sitten tota kattelen, että kenet mä siihen sit rahaa mukaan. Että mulla on se etäisyys aina pahimmassa päässä nyt, kun asuu vielä porukoilla. Sori vähän hapukasta menoa. Mutta tota...
tosiaan niin voi laittaa kommentteihin ja tietenkin myös tuonne. Nyt mä menin tässä omaksi ja mahdollisesti muidenkin iloksi, niin tein tuon Facebook-sivun tohon tälle JM Placeille, eli meikäläiselle, niin voitte sitten siellä käydä tykkäämässä ja sinne sitten voi tulla kaikenlaista ekstra materiaalia ja kuten esimerkiksi vaikka kuvia ja pieleen menneitä otoksia ja tämmösiä. Tosi mä en kyllä pieleen menneitä otoksia yleensä hirveesti säilyttele, vaikka tuskin, no mulla ei niitä kyllä hirveesti, mulla ei tuu niitä ikinä, en feilaa koskaan. Niin sinne just jotain salaisia kansioita. Esimerkiksi, onkohan mä poistanut sen? Just rupesin miettiä, että onko mä poistanut sen alkuperäisen nelososan tästä Yacht Jackrabbit 4 läpipeluista, mikä mulla oli tallessa. Tosi mulla on vaan se Vegas-tiedosti kyllä täysin tallessa, niin sen renderöidä ja laittaa uudestaan teille näkyviin niinku tämmösenä secret fileina, niinku tää pelikin on tämmönen secret files fuck. Yeah. Niin tosiaan mä laitan linkin tonne mun kanavalle ja tämänkin videon descriptioniin, niin pitääkin niinku jos mä mainitsen jotain, niin mä laitan sen sitten tonne descriptioniin, niin linkkiä, niin sieltä voitte sitten käydä mahdollisesti tykkäämässä ja omaan tahtiin ja näin, niin saatte sieltä sitten katsottua aina tarpeen tulle, että mä voin sinnekin saada mahdollisesti aina käydä ilmoittamassa, jos vaikka video myöhästyy tai tällaista, niin kuin tosiaan niin kuin kaikki pro-let's playerit ja tämmöset, niin nehän ilmoittaa sinne vähän kaikkea, mä ajetaan aivan välit, että jos ne tekee jotakin kivaa keskenään tai sitten ilmoittaa, että joo, jakso tulee myöhässä tai miten jakso edistyy ja näin, niin voitte sitten käykää, suosittelen ihmeessä, että niinku, että jos aina kun löytyy joitakin Let's Playeriltä, niin on tehnyt Facebook-sivun, niin siellä voit semmonen kannattaa aina käydä tykkäämässä. Mullakin on niinku, mulla on retku tykättynä, sit mulla on tuo tämä meidän ihana amerikkalainen Chaka Conroy on kans mulla siellä ja näin, niin aina tulee semmoista kaikkea kivaa mukavaa infoa, esimerkiksi justiin katsoinpahan tässä ennen kuin pääsin pelaamaan, niin tuon Chaka Conroyn viimeisen läpipeluun ton Super Paper Marion finaalen kakkososan. Olen itse pelannut kyseistä peliä ja vetänyt juuri tuon tarinan läpi ja jonkun verran sitten sitä 100% tallennusta yrittänyt saada, niin omasta mielestäni niinku ainoa mikä teki Super Paper Marioista vähän huonon puolen, se oli nuo, mä en tykännyt niistä maailmoista ja niistä noista hahmoista, niinku näistä sivuhahmoista, ne ei ollut niin mukavia kuin just niinku kaikki päähahmot ja noi viholliset tai nämä pääpahikset. Ne pääpahikset oli jotain, mikä teki siitä aivan loistava. Mä tykkäsin eniten just tästä pahamaneista Count Blackista, niin onks tänne jatkaa muuten? Joo. Niin ite katsoin sen lopun ja se loppukin on niinku oikeesti paras, mitä niinku Paper Marioihin on tehty. Että Thousand Year Doorissa oli ihan jees loppu, mut niinku vetoo vähän enemmän semmoset nyyhkyloput nykyään, niin ne tuppaa vetoamaan meikäläiseen vähän enemmän. Ne niinku herättää musta jotain semmoista mukavaa tunnetta. Niinku just tossa Super Paper Mariossa. Ja on miettinyt, että pitäisikö mun hankkia se itse uudestaan, kun mä pelasin sen kaverilta lainattuna, niin mä voisin itse asiassa ihan kyllä vaan hankkia se omaan pelihyllyyn ihan vaan sen omistamisen takia ja mahdollisesti vetää sen joskus läpikin ja jos se capture-kardi tulee jossain vaiheessa hankittua, kun rahatilanne sallii, niin siitäkin voi mahdollisesti jopa läpipelun tehdä monien muiden rinnalla. Jos otan tämän oikean puolimaisen, niin
päästään tänne. Sitten tämä vasemmalla. Niin tota... Muutenkin niinku... Jos ette tiedä kuka Tsukakon Roy on, tai niinku et mitä hän tekee, niin aivan loistava, sanon oikeesti, se onhan loistava let's playeri ollu jo vissiin ainakin jo 4 vuotta pelirintamalla, niinku let's play rintamalla, niin ja sanohan valtavan suosion ja hän olisi niin kuin yksi niitä semmoisia YouTube-ihmisiä, tietenkin Retkun ja Rampen ja joo, Mikenkin lisäksi, jotka haluaisin tavata livenä. Niin kuin, aivan niin kuin aikuisten oikeasti haluaisin tavata livenä, että en, jos mulla joskus tarjoutus mahdollisuus tavata Tsukakon Roy livenä, niin jumalauta, mä tapaisin sen livenä. Mä niin ottaisin siitä tilaisuudesta ja sit niinku just mitä näitä on. Joo. Mulla näitä idoleita riittää niinku näissä pelirintamilla, että sitten on näitä Normal Bootsin väki, elikkä Continue Show, Chantron, Completionist, Peanut Butter Gamer, niin jos koskaan mulle tarjoutuu mahdollisuus tavata nämä henkilöt, niin lähtisin ilman muuta heti tapaamaan ja... sortuva lattia, ovellaan. Ovellaan pojat, ovellaan. Mutta joo, ehkä joo. Sitten Raymanin Time Trialistikin puhuin jo, että siitä tulee mahdollisesti tuo... Se kohta tässä lähtee vaan pois. Niin, mä sitten joo. Mulla on tossa vähän tää vapaa-aika edelleen tämmönen. Ei mikään ongelma, koska mulla sitä nytten näin mä taitaa olla. Mulla vähän tuo työllistyminen on kusahtunut tässä vähäisen. Niin... Ensi viikolla mahdollisesti kyllä lähden tuonne kokoinen mökkityömaalle auttamaan. Mökki pitää maalata, niin siihen pitää sitten mennä jälpi, niin sit huomaa saa vähän massia syksyn muuttoa ajatellen ja muutenkin, niin se on sitten tosiaan sen ajan murhe siellä. Ja me ollaan lähestynyt sitten kentän loppuun, niin mun on pahasta niinku vaan nopeesti mun asiat, mitä mä olin suunnitellut sanoa, niin striimauksesta. Mulle on ehdotettu, että mun kannattaisi ehkä striimata, koska sillä, joo, tietenkin sillä saa sitä näkyvyyttä ja näin. Niin, mahdollisesti tässä tulee ihan tässä lähiviikkona. Viimeistään 2 viikon päästä, kun tulee kavereiden kanssa pian jo perinteeksi muodostuneen miitin, niin pelataan siellä pelejä, niin kaikki PC-pelit ainakin striimataan, ja jos mä innostun hankkiin webbikameran sitä varten, niin sitten webbikameralla voidaan kuvata niinku paikan päällä tapahtumia ja näin. Et se on sitten, että miten, et haluaako kaverit, että striimataan webbikameran kuvaa samalla, kun me pelataan koneella ja näin. Ja sitten, mitä pelejä me pelataan, niin sekin on toinen juttu. Tosiaan muutenkin striimeistä, niin mulla tuo... mitä mä striimaisin nyt sitten näin aluksi, niin jotakin Steam-pelejä, Street Fighteria... Jaa, se söi sen linnun. No jaa. Niin, Street Fighteria, Super Meat Boyta, kaikki, mitä mulla nyt tästä PC:tä löytyy? Emulaattoreihinhan mä en siis koske, ellei mä nyt sitten satu vaikka omistamaan kyseenomaista emulaattoripeliä. Tai ole pelannut sitä niin kuin aikaisemmin konsolilla, eli NS omistanut sitä. Niin mä en sit niin kuin siihen mielellään koski siihen emulaattoriin muutenkin. Mutta muuten mä sitten niin kuin striimaisin PC:llä.
mahdollisesti, että katsoo sitten ton Capture Cardin kanssa tosiaan, kun siihen löytyy varaa, niin että miten sit rupeaa siltä noita pelejä tulemaan. Mullahan on tossa mukavasti Wii- ja Pleikkari-pelejä hyllyllä ja näin poispäin, mutta tota, mä oon seissyt tossa ihan riittävän kauan, mennään tohon kyltille kattoo mitä se sanoo. Go to www.project2.com, use password bunnylover. Tuo ei vissi oo enää voimassa, se on, mä oon käynyt tässä lähiaikoina, se ei oo vissiin toiminut. Mutta, tää on kaupunkimaailman kolmannen kentän loppu, mikä tarkoittaa sitä, että kun me mennään tänne, me saatiin ihan vitusti timantteja. Niin se tarkoittaa, että ensi jaksossa me siirrytään todellisen tarinan lähteelle. Eli se tarkoittaa, että mä laitan tästä jostakin välistä bonusvideon siitä, että mikä tää tarina on. Ja sitten me siirrytään tänne chapteriin tai episodiin Formerly a Prince, joka on saanut vaikutteita Michael Jacksonista. Me siirrytään sen pariin sitten ensi jaksossa. Ja eipä tässä muuta. Mä olen JM ja mä kiitän ja mä kuittaan. Ja me nähdään sitten seuraavan videon merkeissä. Varmasti vaikka ensi viikolla. Se on morjens!